Kaikkiin ammattiin opiskelevien on mahdollista osallistua oppimiseen ulkomailla joko työpaikalla tai oppilaitoksessa. Eli kaiken ikäiset opiskelijat, myös oppisopimusopiskelijat sekä vastavalmistuneet vuoden sisällä valmistumisestaan. Erasmus Plus -apurahalla tuetaan matkat, majoitus ja eläminen kohteessa. Ole yhteydessä oppilaitoksesi kansainvälisyyskoordinaattoriin tai opettajaan. Mä oon tällä hetkellä Torinossa, Italiassa, ompeluliikkeessä. Tämä on ollut ainakin mun elämässä sellainen yksi isoimpia kohokohtia. Ja jos joku empii lähtöä kielitaidon takia, niin yleisesti ottaen Suomessa on kyllä sen verran hyvä englanninkielen taito, että sillä pärjää ulkomailla. Kyllä varmasti englannilla pärjää todella pitkälle. Elekielellä pärjää yllättävän pitkälle. Siinä oikeastaan sekin sit sä opit pärjäämään. Ulkomaan jaksostahan on todella paljon hyötyä lähtijälle. Jaksolla oppii ammatillisesti uutta ja pääsee näkemään erilaista työkulttuuria sekä tapoja. Ylipäätään opiskelijoiden ammatillinen osaaminen ulkomaan jaksolla kehittyy kyselyiden perusteella huimasti. Ja kansainvälinen kokemus antaa hyvät lähtökohdat työskennellä jatkossa jopa ulkomailla tai monikielisessä työpaikassa, eli mahdollisuudet saada töitä kasvaa. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen kokemus. Mahdollisuudessa voisi olla niin kuin Ranskassa tai Saksassa. Et kun englantia osaa, niin siellä voisi olla mahdollisuus myös oppia niin kuin niitä kieliä. Kiva oppia sähköauto ja kiva oppia myös uusi kieli. Ja jaksoltahan jää paljon henkilökohtaistakin käteen. Mitä pidempään ulkomailla on, sitä enemmän esimerkiksi kielitaito kehittyy. Suurin osa ulkomailla oppimassa olleista on kertonut, että itseluottamus ja itsetuntemus ovat kasvaneet tosi paljon. Ja kyllähän vieraassa ympäristössä toimiminen ylipäätään avartaa näkemään asioita monelta eri kantilta. Totta. Myös kielitaidon osalta vielä suuremman hyödyn saa, jos satsaa myös kohdemaan kielen opiskeluun jo ennen lähtöä. Täällä mä oon tajunnut, että mä oikeasti haluan tehdä tätä työkseni ja on todella innoissani, että on ollut täällä. Ulkomaanjakson voi toteuttaa monella eri tavalla. Voit lähteä yksin, kaverin kanssa tai jopa ryhmässä. Voit lähteä oppimaan kohdemaan työpaikalle tai oppilaitokseen. Jakson pituus voi olla 2 viikosta jopa vuoteen, joten vaihtoehtoja on. Ulkomaanjakso ei pidennä opintoja. Jakso on osa opintoja. Sinulla voi olla myös mahdollisuus täydentää ulkomaanjaksoa virtuaaliosuudella. Erasmus Plus-ohjelma on myös vihreämpi kuin koskaan. Ja Euroopan ulkopuolellekin voi lähteä. Muista, että sulla on aina oman oppilaitoksen ja kohdepaikan nimetty henkilö tukemassa ulkomaanjakson aikana. Et ole yksin. Miksi ei lähtisi, kun on vielä koulu tukemassa ja Erasmus tukemassa, niin kyllähän sinne ehdottomasti kannattaa niin kuin lähteä.